Moikka kaikille, tervetuloa kanavalle. Tänään pelataan Welcome to Bloxburg-peliä. Ja mä oon tässä nyt pikkuhiljaa rakennellut uutta asuntoa. Tää on itse asiassa kesämökki, Suomi Finland Summer niminen. Lähdetään kattoo. Okei, kun sä lähdet rakentamaan uutta taloa, niin kaikkihan lähtee tästä näin. Pelkkä tyhjä kangas. Ei oo niinku yhtään mitään tässä näin. Ja mulla on iso tällainen plotti käytössä, eli mulla on se Game Pass, jolla mä voin tehdä tänne isomman alueen tässä pelissä. Mä ajattelin, että mä näytän nyt, kuinka mä rakensin tämän mun kesämökkialueen. Mut hei, multa on kysytty, miten tehdään toinen kerros, ja siihen tarvitaan Game Pass, että voit tehdä sen, eli Multiple Floors-niminen Game Pass. Ja tapahtuu ihan samalla lailla, kun tekisit ekaakin kerrosta. Tuolla oikealla puolella on tollaset nuolet, millä mä liikun aina ylöspäin, ja sitten mä teen vaan tämän toisen seinän päälle seuraavan seinän. Eli ihan samalla lailla. Samalla lailla siis kuin tää alempi kerros, että ei oo mitään eroa. Mut nyt mä teen tosiaan vaan tämmösen yksikerroksisen talon. Mä oon tosi paljon tehnyt tällaisia moderneja ratkaisuja noissa mun aiemmissa taloissa, että ne on ollut semmosia tyyliltään tosi moderneita, mut nyt mä ajattelin, että mä teen erilaisen. Mä teen tämmösen niinkun tosiaan kesämökin. Ja mulla oli ensin mielessä, että mä teen tästä tosi tumman mökin. Semmoisen kunnon hirsimökin. Mutta sit jossain vaiheessa niin taas rupesin miettimään, että mä tykkään vaaleista väreistä, niin mä vaihoin tän sitten vaaleaksi tän mökin loppujen lopuksi. Mä en pystynyt pysymään siinä tummassa värissä. Ja tässä näkyy nyt, että mä teen tässä lattioita. Ja tänkin voi tehdä sillä lailla, että jos sä tiedät jo valmiiksi, mitkä on sun lattian värit, niin sä voit kopioida samaa lattiaa koko ajan tohon maahan. Ja tosiaan mä en tiennyt minkä väristä lattiaa, joten mä teen sen takia valkoisena. Seuraavaksi mennään sitten kattoon, ja tosiaan tässä mä kokeilin useita eri ratkaisuja, ja tein sitten tällaisina yksittäisinä palasina tämän katon, että mä kokeilin eri variaatioita, mikä näyttäisi parhaimmalta. Mutta nyt me lähdetään katsomaan, mitä tästä sitten loppujen lopuksi tuli. Aloitetaan tästä ihan alusta, mistä tullaan sisään. Eli täältä löytyy tällainen varastorakennus. Tää on ihan pieni ja mä en oo todellakaan vielä sisustanut kaikkea. Tässä vieressä on autotalli, josta puuttuu auto. Nimittäin kävi niin ikävästi, että rahat loppuivat kesken. Ja tosiaan rakentaminen on erittäin kallista tässä pelissä. Mä oon käynyt useita kertoja tekemässä pizzalähetin työtä, jotta mä voin tehdä tän kokonaisuudessaan. Eli ei ihan kerralla pysty suoraan vetäseen ja tehdä tätä näin. Sitten tässä on mun puutarha. Mä ajattelin, että mä näytän, miten mä oon tässä tehnyt tän pusikon, mikä mun takana on tommonen ruusupuska. Eli mä käytän tällaista transparent cubea, eli tämmöistä läpinäkyvää kuutio. Ja sitten mä tän skaalaan täältä eri kokoiseksi muokkaan tämmöiseksi ihan ohueksi tikuksi. Vaikea sanoa kokoa, se vähän riippuu minkä kokoisen sä itse haluut siitä puskasta. Seuraavaksi mä menen tänne dekorateen ja tuolta new, ja täältä löytyy tällainen blocks-merkki. Ja mä käytän tätä isompaa blocks-merkkiä, mut hetkinen, väritetäänpäs ensin toi läpinäkyvä kuutio täältä näin saman väriseksi kuin toi nurmikko. Noin, jonka jälkeen sitten mä laitan nyt siihen sen blocks-merkin tän isomman. Sen jälkeen mä nyt siirsin sen tähän mun viereen, että mun on helpompi vaihtaa toi kuva. Mä poistun täältä build modesta ja vaihan siihen kuvan. Ja mä käytin tässä tämmösiä decalseja. Ja tää ei missään nimessä ole mun oma keksimä. Tää on itse asiassa niitä harvoin build-häkkejä, mitä mä oon halunnut ottaa YouTubesta. Tää on toiselta tubettajalta ja tässä näkyy tää decals-numero, jos haluatte käyttää tätä samaa. Eli mä laitan tänne näitä numeron ja add. Nyt siihen tulee se mun puska. Sen jälkeen sitten tätä ruvetaan kopioimaan täältä kopiointityökalulla tuosta oikealta alhaalta. Ja mä laitan sen ihan ton viereen ja sen jälkeen painan tuossa R, niin se kääntää sitä ja klikkaan siinä, niin siitä tulee tämmönen kolmiulotteinen puska. Todella kallista, mutta aika hienon näköistä tuolla saa aikaiseksi. Sitten tuossa vieressä mä oon tehnyt build-häkkinä noi tommoset riippuvat köynnöskasvit. Mennään seuraavaksi tähän kallioon, nimittäin mä ajattelin, että mä näytän, miten mä oon tehnyt näitä kallioita. Mä ajattelin, että taas vähän niinku tämmönen
esittelyjakso, missä esittelen tätä mun juhannusmökkiä ja sit samalla näytän tämmösiä vinkkejä. Eli mä käytän tässä tämmöstä Hollow Mansard Roofia ja mä teen nyt tän ihan lattiatasoon tämmösen kuvioinnin. Tää on tosiaan ihan niin kuin kattotyökalu, mutta tällä saa aika kätevästi tehty ton kallion. Ja mulla tulee nyt tästä automaattisesti harmaa, koska mä oon kopioinut tän tosta mun viereisestä kalliosta, mutta normaalisti tästä tulee ihan vaan valkoinen. Tätäkin voi nostaa tosta ylöspäin. Elikkä noin syntyy kalliot ja niitä voidaan tosiaan tehdä vaikka päällekkäinkin ja vierekkäin. Niitä kannattaa testailla, mikä näyttää parhaimmalta. Mäkin tein useita kertoja niitä, ei onnistunut todellakaan ekalla kerralla heti. Sitten täältä löytyy tällainen terassialue. Mä tein tänne tämmösen grillipisteen. Mä ajattelin, että olisi kiva viettää ulkona aikaa, mikä olisi parempi kuin juhannuksena täällä grillailla pihassa. Tässä on tämmöset lasiseinät ja voi olla, että mä lisään tähän vielä lisää tota seinää tähän kohtaan, koska tää on vähän avonainen. Niin laitan ehkä ikkunaa tohon vielä, mutta katsotaan. Muuten tulee vesi sisään, nimittäin jos tulee vesisade. Täällä voi sitten istua ja nauttia ja syödä vaikka näitä sitruunoita täältä näin. Ja varmaan ehkä huomaatte, että mä en tosiaan tehnyt tästä kuitenkaan ihan semmoista mummon mökkimäistä hirsimökkiä, vaan mä oon yrittänyt tehdä tästä semmoisen vähän niin kuin modernin myöskin. Et vähän niin kuin yhdistellyt tällaista vanhanaikaista ja modernia. Sitten testataan vähän allasta, nimittäin tähänhän tuli päivitys tähän Bloxburgiin nyt tässä ihan hetki sitten, kesäpäivitys. Ja tää oli oikeesti ihana ylläri, nimittäin kattokaa nämä patjat liikkuu täällä ammeessa. Tää on tosi kiva. Tähän tuli heti semmonen niinku realistisempi tunnelma ja tosiaan oli pakko heti päästä hyödyntää tätä allasta. Sitten täältä löytyy lasten leikkimökki. Ja tää on tehty aika samalla lailla kuin mitä mä oon tehnyt ton oikeastaan ton talonkin sisustuksen. Hyvin samantyylisesti. Mä halusin tällä erää tehdä tämmöset lämpimät värit, että tää ei olisi niin semmonen kolkon näköinen. Mä yritän aina pyrkiä semmoiseen tosi realistiseen lopputulokseen näissä, mutta nyt musta tuntuu, että tää on ehkä nyt vähän pehmeämmän näköinen kuin mun aiemmat talot. Okei, mennään sitten eteenpäin. Ja tässä näkyy siis tätä pihaa, näytän nopeasti. Mä käytin tämmösiä valkoisia lamppuja, lyhtylamppuja tällä erää. Tulis vähän semmonen vanhan ajan tunnelma, testataas vähän pihakeinu. Ja tällä erää mä tein muuten 3 sisäänkäyntiä tähän mun plottiin. Eli tänne pääsee siis 3 eri suunnasta tulemaan sisään. Periaatteessa joka kulmasta nyt sitten. Eli täällä on tällaiset puiset portit, jotka toivottaa tervetulleeksi. Voi olla, että mä teen noihin ehkä vielä jotain muutoksia. Tää ei ole täysin valmis vielä. Ja sehän oli hyvä potku. Joo. Täältä löytyy sitten istutukset, kasviistutukset, hyvin samanlaiset kuin tuolta, mitä mulla oli siinä puutarhassakin. Ja täältä löytyy nyt sitten tää etuovi, tai ulkoovi tänne talolle. Täältä pääsee sisään, myöskin tuolta toiselta puolelta pääsee tänne talolle sisään. Väreinä mä oon käyttänyt tässä tällaisia aika neutraaleita sävyjä, eli mulla on ollut tällaiset harmaat sävyt. Ja sitten lampuissa mä oon käyttänyt eri sävyjä, että mä saan vähän tänne erilaista väriä eri kohtiin. Eli ne ei ole ihan samat kaikki lampun värit. Ja mä yritin tehdä tästä tosiaan semmosen niinku pehmeän näköisen, mut sit tässä on vähän niinku semmoista kontrastia tuomas nämä tummat lattiat ja sitten nämä mustat yksityiskohdat. Mä en halunnut, että siitä tulee ihan semmonen tasapaksun näköinen, joten mä halusin jotain kontrastiksi laittaa. Ja toi musta on aika semmonen kova, mutta musta se oli jotenkin tyylikäs. Mä ajattelin, että mä laitan sen joka tapauksessa ja ehkä se teki siitä vähän semmosen modernimman. Ja tosiaan mulla oli tää alun perin ihan tumma ruskea, mutta mä vaihoin nämä kaikki värit tässä sitten rakentamisen saatossa. Eli täältä löytyy tosiaan keittiö, sit tossa on olohuone ja ruokailutila ja sit täältä löytyy kylpyhuone. Ensin tässä on tämmönen kodinhoitohuone, missä voi pyykätä. Ja tosiaan tänne mä teen varmaan ehkä vielä jotain muutoksia. Seuraavaksi sitten tää kylppäriosio. Täällä mä oon käyttänyt buildhackia, eli toi suihkuverho, niin siinä mä oon käyttänyt tällaisia basic blokkeja.
semmosia, olikohan mulla nyt semi-transparent, eli tämmönen niinku puoli läpinäkyvä. Ja heti tässä vieressä on WC. Tää on aika tämmönen pieni ja perus, ei tässä ole mitään sen kummosempaa. Voi olla, että mä teen tähän ehkä vielä jotain koristusta lisää. Sitten päästään eteiseen ja täältä löytyy pari lipastoa. Ja tässä vieressä on sitten kaksi makuuhuonetta. Toinen on lastenhuone ja toinen on aikuisten makuuhuone. Ja tässä on nyt lastenhuone. Tänne mä päätin mahduttaa kolme eri sänkyä. Elikkä tota sit mahtuisi useampi ja mä en ole näköjään pedannut sänkyjä. Kukas täällä on nukuskellut? Saatoin ehkä olla minä itse, nimittäin mä kävin vähän testaamassa taaperona tätä näin, kuinka tää toimii. Ja tota tosiaan tänne mä laitoin vähän eri sävyn tuohon lamppuun, että tänne tulisi vähän tämmönen himmeempi. Tää ei oo ehkä niin punertava tää sävy, tää on vähän tämmönen tummempi. Ja täällä ihan sama juttu, jäänyt petaamatta sängyt. Ja tosiaan, täällä on ihan samat neutraalit sävyt. Ne kulkee läpi tämän koko talon. Ei mitään muutosta niihin. Halusin, että tässä on tämmönen samanlainen linja kautta talon. Näin. Ja täällä mä oon käyttänyt aika paljon tällaisia erilaisia, niin kuin tässä on muuten väliovi tässä käytetty kahta eri ovea tähän, ettei tänne niin vaan tulla sisään. Ja mä oon tosiaan käyttänyt tässä tämmösiä vähän struktuureita, eli mä oon käyttänyt tommosia listoja tuolla lattiassa sekä myöskin tuossa ylhäällä näkyy tommoset valkoiset listat. Seuraavaksi päästään tänne toiselle puolelle pihaa. Ja siellä on hirveen rallin menos näköjä. Autot vetää tuo. Joo, eli täältä löytyy tämmönen puutarha-osio. Mä laittelin tänne nyt kukkia ja en itse henkilökohtaisesti tykkää hirveän kirkkaista noista kukan varsista, joten piilottelin niitä tonne alle. Sitten täältä takant löytyy tällainen juhannussalko, ja tää on nyt tehty ihan täysin tämmöisenä build hackinä. Eli jokainen osa on itse rakennettu tähän näin. Mä ajattelin, että mä yritän itteeni vähän haastaa ja rakentaa tällaista. Ja sit mä keksin, että mä voisin käyttää näitä jouluna hankkimiani kransseja tähän hyödyksi, koska tässä pelissä nyt ei varsinaisesti ole mitään kransseja, niin mä ajattelin, että mä väritän nää ja käytän ne hyödyksi tässä näin, ja nää tuo itse asiassa valoakin tähän, koska noissa on lamput. Ja väreinä on tämmönen sinivalkokeltainen teema. Yritin miettiä, että mä oon joskus ollut Ahvenanmaalla ja mä näin siellä juhannussalon, ja sitten mulle tuli siitä mieleen, että olisi ihana tehdä tähänkin peliin sellainen. Ja mä ajattelin, että nyt on pakko testata. Ja tässä mä teen nyt sitten tämmösiä koristuksia tänne sivuun. Ja mä käytän tässä hyödyksi tällaisia roikkokasveja. Eli ihan samalla lailla, kun mä olin tehnyt tuossa mun puutarhassakin noi kasvit, niin samalla lailla mä teen nyt tässäkin. Eli laitan näitä ihan vierivierejä ja väritän vaan niitä eri väreillä. Ja apuna mä käytin tuossa noita keltaisia mattoja sekä kattoa. Noin, eli siitä syntyi sitten juhannussalko. Ja jos juhannussalko on osa juhannusta, niin on kyllä Suomen lippukin. Sopii aivan täydellisesti. Mikä ihana näky. Ja multa löytyy Suomen lippu täältä. Ja tää on eka kerta, kun mä käytin itse asiassa lippua näissä mun ploteissa. Ja sitten täältä löytyy leikkipiste. Eli tässä mä oon käyttänyt trampoliinia, jota mä oon skaalaillut sillä skaalaustyökalulla. Eli tehnyt tällaisen maatasossa olevan trampan. Ja sitten mä oon itse rakentanut tän leikkitelineen tähän näin. Tää on tehty siis täysin build hackinä. Tää ei oo mikään valmis rakennus ollenkaan. Eli ihan tämmöisistä pilareista ja portaikoista mä oon rakentanut tän ja käyttänyt myöskin katto-osaa tässä alhaalla, kun mä oon tehnyt tän hiekkalaatikon. Kattoa olen käyttänyt myöskin tuossa ylhäällä, missä on toi lasikatto. Sekä sitten tuolta structural-osiosta mä oon käyttänyt tällaista narua, eli rouppia, kun oon tehnyt noita mustia nauhoja tonne noin. Testataan tätä vähän sen. Tässä ylhäällä mä oon käyttänyt sitten aitaa sekä tollasia aita-osioita, noita kaarevia. Ne on alun perin vihreitä, semmosia nurmikko, mutta mä oon värjännyt ne sitten puun väriseksi. Kannattaa ehdottomasti laittaa mielikuvitus lentämään, nimittäin tässä sä voit tehdä melkein mitä vaan. Ja nämä on tosiaan ihan yksittäin rakennettu nämä naruosiot. Ja mä voisin näyttääkin oikeastaan, että miten mä oon tätä tehnyt, tätä leikkipistettä.
Eli aloitetaan ensin tästä kiipeilytelineestä. Ja mä laitan tähän näin tosiaan tämmöset pilarit. Nämä pilarit mä oon kopioinut suoraan tuosta mun talosta. Ja nyt mä käytän tässä lattiaa. Siirretään näitä vähän oikeammalle kohdalle. Tää on kätevää, kun tässä voi jälkikäteenkin siirrellä näitä, että mitään vahinkoa ei tapahdu, että jos sä laitat jonkun kohan ensin väärää kohtaa. Seuraavaksi on vuorossa portaikko. Käytin ihan perustalasta tikapuuta tohon noin. Sitten otin täältä Fences-osiosta, eli täältä aita-osiosta tosiaan ton valkoisen aidan ja laitoin tähän näin nämä kaarevat osiot. Mä väritin ne saman väriseksi kuin toi mun mökki. Sen jälkeen mä lisäsin tuota aitaa vielä tonne alaskin. Ja musta tuntuu, että mitä enemmän sä rakennat, sen enemmän sä saat uusia ideoita siihen, että kun sä etenet siinä sun rakentamisessa, niin sit sun mielikuvitus alkaa laukkaamaan, että hei, mäpäs keksin vielä tohon tommosenkin jutun. Seuraavaksi vuorossa tää toinen kiipeilyteline. Ja tässä mä oon käyttänyt ihan, olisikohan mulla ollut nyt pilari tossa käytössä. Mä en oo varma, vaan oliks mulla basic shape, mitä mä oon sitten nostanut tommoseksi pitkäksi tikuksi. Ja sen jälkeen mä aloin käyttää tuolta structural-osiosta tätä rouppia, eli tällaista köyttä. Ja jossain vaiheessa mä päätin, että mä väritän ne sitten eri väriseksi. Päädyin tämmöiseen tummaan sävyyn. Ja tässä tosiaan yksitellen laitetaan nämä narut, yhdistetään tästä näin ja tästä tulee sitten tämmönen seitti ihan ylös saakka. Ja niin se sitten valmistui. Tähän mä laitoin vielä tällaiset mini-parkkourit. Jotain piti siihen keksiä vielä. Ja täällä on sitten tämmönen pieni nurkkaus. Tossa voisi olla vaikka jotain puutarhakalusteita noissa laatikoissa. Ja täällä on tietenkin leija. Sitten siirrytään eteenpäin ja seuraavaksi on nämä viimeiset rakennukset. Täällä on ensimmäisenä mikäpä mukaan kuin ulkohuussi. Ja mä ajattelin, että mä voisin näyttää, miten mä oon tän tehnyt. Elikkä tässäkin on käytetty build hackia. Homma alkaa siitä, että mulla on tosiaan tonne kiinnitettynä tollanen moderni pönttö. Sen jälkeen mä käytän täältä Basic Shape-osiosta tällaisia cube-osia, näitä kuutioita. Ja muokkailen niitä tosta oikealta puolelta tuolla skaalaustyökalulla oikein kokosiksi. Tässä on vähän venkslata noita, että ne saa siihen istumaan. Ja sitten vaan kopioi tuohon toiselle puolelle. Eli tosi näppärää ja helppoa. Ja siinä meillä on ulkohuussi. Mä vielä väritän tästä nämä värit oikeanlaisiksi. Ja sitten se on siinä. Ja nämä värit tässä ajan saatossa vähän muokkautuu. Eli mä vaihoin niitä värejä. Mä laitoin tuohon vaaleen pöntön. Sitten täältä löytyy tällaisia hauskuuttavia tauluja sillä välillä, kun täällä istuskelee. Ja tää on vähän tällainen ehkä modernimpi. Täältä löytyy ihan niin kuin vesikin tuosta pöntöstä. Eli ei ole ihan niin alkeellinen vessa. Ja sitten mennään tähän seuraavaan. Täältä löytyy sauna. Ja tähän mä oon nyt laittanut vähän eri väristä puuta. Mä ajattelin, että mä teen tästä nyt vähän tummemman ja näköjään mulla jäi tuohon taakse vähän vaaleampi seinä. Täytyypi vaihtaa se vielä. Mutta tässä mä näytän, miten mä tein tätä saunaa. Tässäkin mä oon käyttänyt build hackkejä ja nämä väritkin vaihtu sitten lopulta vähän erilaisiksi. Elikkä tossa mä oon käyttänyt tollasia pihapenkkejä. Tossa olisi voinut käyttää myöskin semmoista kaksiosasta pihapenkkiä, eli tuommoista vähän leveämpää, mutta mä nyt tein nää tällaisilla yksittäisillä, niin mä pystyn ehkä vähän hallitsemaan, että miten mä laitan niitä paremmin siihen sitten. Ja tosiaan ihan sama juttu kuin tuossa äskeisessä WC:n rakentamisessakin, niin ihan sama systeemi. Mä käytin taas tuota basic shapeä ja nostin sitä tuossa alhaalla samalle tasolle kuin noi tuolit. Ja tein tämmösiä useita kerroksia näillä samoilla blokeilla. Ja huomasin sitten, että ne välillä tuli aina ulos tuolta noin, niin niitä saa vähän asetella siihen niin ihan pienennellä välillä. Ja näin mä sitten nostan tuolta vaan ylöspäin ja sitten se valmistuu siitä. Mut lähdetään nyt testaamaan, miltä tuntuu saunoa tässä saunassa. Tää on mun ensimmäinen kerta, kun mä lähden kokeilemaan tätä näin. Ja laitetaan vähän kiukaalle vettä näin ja
Mä mietin, että mitä mä käyttäisin tässä näin juhannuskoivuina, tai siis vihtana tai vastana, mitä nimeä halusit käyttääkään, niin mä päätin nyt sitten tehdä mun tulppaaneista sitten tän vihdan. Täältä mennään. Kokeillaan vielä istuu. Ja täältä voi sitten ihailla vaikka tuota juhannuskokkoa, mikä näkyy tuolta ikkunasta. Tää sauna olisi ehkä voinut olla myöskin vähän pienempi, mutta toisaalta tänne mahtuu paljon porukkaa nyt saunomaan. Voi tulla vaikka kaveriporukalla. Tässä oli saunarakennus ja oikeastaan sitten nämä kaikki rakennukset. Nyt siirrytään tänne ulkotiloihin, nimittäin täältä mut löytyy laituri. Mä käyn vähän testaa pulahtaa tänne näin ja mä pistin tänne nyt tällaisen uuden uimalelun, nimittäin tää on myöskin näitä uusia päivityksiä ja mikä olisikaan tähän ehkä sopivampi kuin tää joutsen. Tietääkseni Suomen kansallislintu on laulujoutsen, jotenka sen takia mä ajattelin, että tää sopisi tähän parhaiten. Mä yritin tosiaan tehdä tästä sellaisen mahdollisimman suomi-teemaisen. Sitten toi kokko, mä näytän sen, eli mä käytin siihen tätä flat roofia, eli tällaista lättänää kattoa. Ja väritin sen sitten puun väriseksi, joka sitten loppujen lopuksi vähän sekin vaihtoi vielä tota materiaalia kyllä jossain vaiheessa. Ja ostin sitten noilla blockbookseilla tämmöset pari liekin heitintä. Ja käytin basic shapeista jälleen tällaista vertical sylinderiä ja väritin tän näin, että mä saan sen nostettu vähän korkeammalle. Mä siirsin sen jälkeen nää liekin heittimet tähän ylös. Ja structural-osiosta mä laitoin tällaisia putkia tänne näin, josta mä sitten tein näitä halkoja tai näitä nuotion sopivia tällaisia puuosia. Ja näin siitä syntyi juhannuskokko. Eli ton näköinen tuli sitten. Mä väritin niitä vähän eri väreillä noita halkoja, mitä siinä on. Täällä on sitten kolmas sisäänkäynti, eli täysin samalla lailla tehty kuin noin kaksi muutakin sisäänkäyntiä. Ja tässä näkyy nyt vähän tätä maisemaa. Ja mä tein tarkoitukselta nyt tällä erää niin, että tää on vinottain tää mun talo, eli tää ei olekaan nyt silleen suoraan eteenpäin, niin kuin normaalisti yleensä rakennetaan nämä talot. Mutta tässä oli mun näkemys Suomen kesästä, ja siinä yhdistyi nyt sitten tää mun uusi talo, mikä on kesämökki. Ja mä lopetan sen nyt tähän tanssiin täällä salon edessä. Ja ai niin joo, tässä on pientä nostalgiaa, nimittäin mä saatoin joskus tehdä tää mun Lego-videoissakin, mutta mä otan tää kukkapuskan, jossa keräät juhannuksena 7 kukkaa. Ja käyt laittamassa ne sun tyynyn alle. Laitat ne sun tyynyn alle, niin sä voit nähdä sitten seuraavana yönä jotain. Asetetaan kukat sinne sujuvasti ja mennään nukkumaan. Sä voit nähdä sun tulevan sulhasen sun unessa. Mitä vitsi? Tämäkö se on? Maajussille morsian. Ei voi olla todellista. Mä haluun herää. No ei kai nyt sentään. Hei, kiitos kun katsoit tän videon ja oikein ihanaa juhannusta kaikille. Muistakaa nauttia Suomen kesästä, niin minäkin teen. Me nähdään. Moikka!